Eilen tultiin aamulla Seinäjoelle junalla ja sieltä kickpaikattiin Koskenkorvan kautta Kurikkaan 34 kilometriä. Nyt tultiin Kurikasta bussilla Kuivasjärvelle ja täältä nyt on tarkoitus Kuivasjärveltä kickpaikata Virroille ja illalla tansseihin. Tämä väli on siinä 43 kilometriä. Täällä tavattiin tämmönen seurue piknikillä peltojen keskellä. No mihinkäs me ollaan menossa taas tänään? Tanssi. Kuka siellä esiintyy? Oliko se Liisa Mineli? En mä muista. Anneli Matti. Ai se on. En muista orkan nimeä, mutta nähdään illalla, katsotaan sitten. Elävää musiikkia. Paikkakunta on nimeltään Niskos. Elämäni ensimmäisen kerran käynyt täällä. Ja löytyi tämmöistä 4 kaveria täältä. Matkaa tästä on vielä 33 kilometriä Virroille. Vai on sulla uimalasit mukana? Se on hyvä. Tarvitsisi tulee niin kova sade, ettei pärjää. Tehtävänsä jäykkyydet on kadonnut, mutta mites mittarin laita?